kohti uusia yhteistyön rakenteita, ja näiltä meidän alustajilta tässä on pyydetty näkökulmaa nimenomaan siitä, mitä haasteita sivistystoimen ja sote-palvelun yhteistyössä on ollut, mitä hyviä ratkaisuja on löydetty, eli niitä esimerkkejä, miten niitä on, mihin niitä on päädytty ja mikä niissä on ollut tärkeää ja jatkossa varsinkin on tärkeää nimenomaan sivistystoimen kannalta. Ja meille tulee kokeneet puheenvuoron pitäjät vähän eri puolilta Suomea ja muistuttaisin teille vielä, että mieluummin alittaisitte kuin ylittäisitte sen teille annetun ajan, koska on tärkeää, että tämä sali pääsee vielä keskustelemaan niin kuin ryhmissä näiden teidän pohjustustenne pohjalta. Ja ensimmäiseksi pyydän tänne Exotesta Riitta Hakoman, perhepalveluiden ja erityishuoltopiirin johtaja, joka on hyvin laaja tehtäväalue. Ja Exotesta aika monet meistä on julkisuudestakin kuulleet esimerkkejä. Kuullaan teidän seudun mallia. Ole hyvä. Hyvä, kiitos ja hyvää iltapäivää minunkin puolesta teille kaikille. Sen verran kommentoin tuohon edellisen puhujan kysymykseen. En ota kantaa kuntien ja OKM:n väliseen yhteistyöhön, koska en ole sen alan asiantuntija, mutta sitä dialogia tarvitaan siellä kuntatasolla, siellä arkipäivän tasolla, sosiaali- ja terveyspalveluiden ja kasvatus- ja opetustoimen välillä, ja niitä foorumeita sen dialogikäymiseksi pitää sinne ehdottomasti järjestää vain koko ajan enemmän. Tässä pikaisesti näytän, minkälaisessa kontekstissa meidän perhepalvelut toimii. En halua organisaatioihin puuttua muuten, mutta tämä kertoo teille sen, että miksi meillä ehkä jotakin tehdään hieman eri tavalla ja mikä on varmaan auttanut meidän työtä, on se, että opiskeluhuollon kokonaisuus on meidän perhepalvelujen järjestettävänä. Eli meidän maakunnan kunnat on luovuttanut perheton opiskeluhuollon kokonaisuuden kokonaan Exoten järjestettäväksi ja se tuo ehkä vähän erilaisen väritteen siihen, mitä ehkä muilla alueilla tapahtuu. Tässä on meidän perhepalvelujen, sosiaali- ja perhepalvelujen johtajan Maria Kososen kalvo, minkä haluan siksi näyttää, että tämä on se meidän idea, että toi kolmion vahva pohja olisi se, mihin meidän palvelut keskittyy mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, mahdollisimman kynnyksettöminä palveluina ja sinne lapsen ja nuoren kehitysympäristöön. Myös sitä erityispalvelujen osaamista koitetaan sitten tuoda tueksi. Toimintaperiaatteet, mihin pohjautuu nyt sekin, että miten meillä se kasvatus- ja opetustoimen kanssa tehtävä yhteistyö sujuu, näkyy osittain nyt tässä. Meidän ajatus koko maakunnassa ja yhteinen ajatus myös kasvatus- ja opetustoimen kanssa ja monen muunkin yhteistyökumppanin kanssa on se, että se varhainen tuki toteutuu parhaiten siellä lähipalveluissa tehtävällä kiinteällä yhteistyöllä. Ja sitä lähipalvelua pitää ihan saumattomasti ja viiveettömästi tukea niiden korjaavien palvelujen, niiden erityispalvelujen valikon. Asiat tehdään yhdessä sen oppilaan tai jonkun muun asiakkaan tai potilaan kanssa, kenestä milloinkin on kyse. Eli se asiakkaan osallistaminen on meillä yhtenä fokuksena ja me ollaan todettu se, että moni hyvin vaikeakin tilanne voi aika ammattilaisen näkökulmasta aika pienelläkin interventiolla ratketa, kun me todellisesti otetaan se asiakas, lapsi, nuori ja hänen perheensä siihen mukaan ratkomaan ja kuunnellaan sitä heidän mielipidettään asiasta. Ja se periaate, että tuetaan perheitä siten, että se lapsi ja nuori voi käydä sitä lähikoulua tai päiväkotia ja elää ikäkautensa mukaista elämää siellä omassa kodissaan. Tärkeää on, että lasta, nuorta, hänen perhettään ei pompotella. Tässä on myös yhteinen keskustelu käyty kunnan eri palvelujen ja meidän Exoten välillä. Eli jos kokemus tulee siitä, että minä en itse voi auttaa, niin ei se, että minä lähetän muualle, vaan minä hoidan niin, että se muu palvelu, mikä minun näkemyksen mukaan olisi sit se, kenen puoleen nyt lapsen, nuoren perheen tulisi kääntyä, niin ottaa häneen yhteyttä. Eli asiakkaan ei tarvitse soitella eri numeroihin, kävellä eri ovista, vaan meidän ammattilaisten tehtävä, riippumatta siitä, mitä organisaatiota edustetaan, niin on hoitaa se homma sille, että oikea paikka löytyy henkilölle ja hänen perheelleen. Kaiken kaikkiaan se, että tavoitteena on se lapsen ja perheen kannalta yksi ymmärrettävä ja ennakoittavissa oleva palvelukokonaisuus on tärkeää. Ja se, mikä
nyt liittyy myös LAPE-työhön ja mitä tehdään niin meillä kuin monella muullakin alueella ja valtakunnallisestikin, niin on se, että meillä on niin kuin ne kanavat sille riittävälle tiedonvaihdolle, ettei ne asiat jumitu siihen, että me ei voida ikään kuin jakaa sitä tietoa silloin, kun meillä on kyse lapsesta, nuoresta, perheestä, jolla on monialaisia palvelutarpeita. Se, mitä meillä on tällä hetkellä toimivia käytäntöjä, perustuu aika paljon siihen, että siinä vaiheessa, kun Eksotea on lähdetty perustamaan, niin me ollaan tehty hyvin tiivistä yhteistyötä meidän maakunnan kuntien kanssa ja käyty näitä keskusteluja siinä vaiheessa ja tehty yhteisiä sopimuksia asioista siinä kohdassa, kun he ovat luovuttaneet opiskeluhuollon kokonaisuuden Eksoten järjestettäväksi. Me tehdään siellä arjessa hyvin tiivistä yhteistyötä opiskeluhuollon ja opetuksen järjestäjän kanssa. Opettaja ja kuraattori voi hyvin yhdessä lähteä yhteiselle kotikäynnille. Ja meidän alueen opetuksen järjestäjän taholta on tuotu julki se, että kun tämä opiskeluhuollon kokonaisuus siirtyy Eksotelle, niin se on avannut ikään kuin semmoisen nopeamman ja avoimemman väylän muihinkin palveluihin. Eli kun siellä koulumaailmassa päiväkodissa huomataan myös lapsella muita palvelutarpeita, niin se on tullut ketterämmäksi tämän meidän olemassa olevan järjestelmän vuoksi. Kuraattori tietysti, kuten muukin opiskeluhuollon väki siellä, kaiken kaikkiaan opiskelu- ja kouluterveyden väki ja kaikki on tärkeä osainen tätä toimivaa käytäntöä. Myöskin opiskeluhuollon henkilöstö on tuonut julki, että opiskeluhuollon alueellisuus on auttanut asiaa. Siellä tullaan ikään kuin tutummiksi siellä alueella ja asiat hoituu nopeammin. Ja nämä aluetiimit kokoontuu kerran kuukaudessa ja siellä on puheenjohtajat, joilla on hieman suurempi vastuu sit siitä opetuksen järjestäjän kanssa tehtävästä yhteistyöstä. He myöskin saa siitä pienen bonuksen sitten kyllä, että ottavat sitä vastuuta. Ja myöskin se vaatimus on, että vähintään kerran lukukaudessa on se yhteinen kokous sen alueen opetuksen järjestäjän kanssa, mutta näitä tapaamisia käytännössä on todellisesti enemmänkin. Meillä on maakunnallinen opiskeluhuollon ja varhaiskasvatuksen ohjausryhmä, ja sekin on nähty niin kuin hyvänä, että myöskin sillä tasolla ollaan tultu niin kuin tutuksi. Se on mielenkiintoinen kuvio, miten se tuttuus ja se, että me tunnetaan toistemme kasvot, niin kuitenkin niin kuin auttaa sitä asioiden eteenpäin viemistä ja ollaan haluttu niin kuin sitä ylläpitää. Ja näissä ohjausryhmissä käydään hyvin monenlaisia asioita läpi, näihin tuodaan niin kuin sellaisia yleisiä asioita, mitkä koskee koko maakuntaa, mutta myös yksittäistä kuntaa koskevia asioita ja siten, että mitä mahdollisia puutteita siellä nähdään siellä opiskeluhuollon palveluissa ja mitä milläkin hetkellä, niin kuin, missä kunnassa se suurin tarve on, että mitä sinne tarvittaisiin lisää. Meillä on yhteisiä koulutuksia opetuksen järjestäjän kanssa. Eilen puhuttiin monessakin kohtaa näyttöön perustuvista menetelmistä. Ja meidän käytäntö on se, että ne on myös ne, mihin meillä niin kuin mukaan lähdetään, että täytyy olla jo sitä tutkimustietoa siitä, että se menetelmä on vaikuttava. Ja näitä koulutuksia yhteisesti on meidän henkilöstön sekä opetuksen järjestäjän kanssa. Ja pyritty siihen, että meillä on niin kuin se yhteinen viitekehys, mistä me asioita katsotaan. Verkostotyökoulutukset pyörii meillä parhaillaankin, liittyy myöskin LAPEen. Ja niitä pyörii siellä meidän arkipäivätyötä tekevien henkilöiden taholla, mutta myöskin johdon taholla. Eli siellä on Eksoten johtoa, siellä on kaupunkien ja kuntien kasvatus- ja opetustoimen johtoa, liikuntaan liittyvää johtoa ja muuta, että et me niinku yhdessä ymmärretään, mistä on kyse, mitä me halutaan maakunnan eduksi, mikä on se suunta, mikä valitaan. Ja tärkeänä on se, että asiakkaat on lapsen ja nuoren lisäksi myös se hänen lähipiirinsä, eli vanhemmat ja muut hänen kanssaan työskentelevät aikuiset. Täällä vielä lisää joitakin toimivia käytäntöjä, mitä tuolla jo ehkä mainitsinkin, kuraattori- ja opettajien yhteiset kotikäynnit. Nyt painoin, kuulkaas, väärästä nappulasta, menin taaksepäin. Noin, nyt ollaan oikeassa suunnassa. Eli se, mitä meillä vielä pitää tehdä ja
sitten mitä tehdään, niin on se, että sitä painopistettä siirretään sieltä korjaavasta työstä ja erityispalvelusta sinne ehkäisevään työhön. Ja tällä hetkellä meillä on menossa sellainen kuvio, että meidän varhaisen vuorovaikutuksen yksikkö on siirtymässä sinne neuvolan kupeeseen sieltä ikään kuin erityissairaanhoidon alta. Se tulee olemaan erityisyksikkö erityissairaanhoidon tasosta palvelua, mutta se siirretään organisatorisesti sinne neuvolan viereen. Jalkautuvat palvelut on nähty tärkeäksi. Meillä on niin psykiatrian puolella kuin ihan lapsiperheiden peruspalveluissa ja lastensuojelussa sinne kuntiin lapsen arkiympäristöön jalkautuvaa palvelua. Ja sitten se osallisuuden lisääminen, mistä ehkä ei koskaan voi liikaa puhua, niin on tärkeää, ja et jotenkin se koko toimintaympäristö popittaa sitä samaa asiaa. Ja sitten tässä vielä joitakin. Eli se verkostotyö, mistä jo mainitsinkin. Meillä on tehty sitä jo useita vuosia. Meillä on tämmöinen verkostotyön ABC-kirjainen, mikä on kaikkien meidän toimijoiden käytös, ei siis ainoastaan Exoten, vaan myös kuntien eri toimijoiden. Meillä on yhteinen monitoimijainen arviointi, mitä kehitetään koko aika myös Lapen kautta. Ja sitten tietenkin mietitään sitä perhekeskustoimintamallin hyödyntämismahdollisuuksia, mitä vielä tulevaisuus voisi tuoda tullessaan. Mutta me nähdään, että kaikki edellyttää sitä yhteistä strategista johtamista. Se, että meillä on kuntien ja maakunnan suunta kirkas, meillä on yhteinen visio, yhteiset arvot ja yhteiset tavoitteet. Ja se, mitä se edellyttää ihan suuremmassa määrin, on se luottamus. Se, että me luotetaan siihen, että se toinen ammattilainen tekee oman osansa ja minä teen oman osani ja se tuottaa hyvää lopputulemaa. Ja mikä tärkeintä, niin se, että me kohdataan ihmiset ihmisinä. Et kyse ei ole siitä, että Riitta kohtaa Minnan, vaan tai siitä, että meidän ammatit ikään kuin olisivat ne, missä kohdataan, vaan ne on tuolla backstakella ja me ihmiset kohdataan toisemme. Se tuottaa parempaa lopputulemaa. Lape-kehittämisistä vielä ihan tähän viimeiseen kalvoon sen verran, mitkä nyt liittyy jotenkin niin kuin kiinteästi tähän rajapintaan, missä täällä on keskusteltu. Eli meillä on aloittanut tämmöinen tahoauto. Toimintansa on ollut liikenteessä noin 2 kuukautta, eli meillä on tämmöinen matkailuauto. Ja kyse on palvelusta, mikä kohdentuu nuoriin, jotka eivät tule kouluun. Ei olla saatu konstilla eikä toisellakaan heitä sinne kouluun. Ja nyt kokeillaan tällaista, että meillä on auto, missä on vaihtuva aina oppilaan mukaan erilaisella kokoonpanolla henkilöstöä. Ja auto menee sinne pihalle ja oppilas voi opiskella joko siellä autossa tai sitten henkilöstö voi tietenkin mennä sinne hänen kotiinsa. Ja vaikka äiti tulla tarvittaessa huilaamaan hetkeksi sinne autoon, jos niin katsotaan. Ja kokemukset on vielä hyvin vähäiset, mutta ne, mitä minulle on kerrottu, niin on olleet hyvin positiivisia. Ja sitten joku kouluun tuleminen on tapahtunut jo pelkästään sille, että lapselle ja perheelle on ilmoitettu, että okei, että tämä tahoauto nyt sitten olisikin mahdollisuudessa tulla sinne teille, niin kuinka ollakaan. Lapsi on seuraavana aamuna ollut koulussa. Eli monitoimijaista arviointia kehitetään edelleenkin, eli se on tarkoitus, että siellä on koulun osaamista, sosiaalityö ja lääketieteellistä arviointia yhdessä. ICT-toiminnanohjausjärjestelmää kehitetään. Tämä liittyy vähän samankaltaiseen asiaan kuin mitä eilen puhuttiin tästä yksi lapsi yhteinen suunnitelma. Niin paikallisesti lähdetään, meillä on muutama koulu, jotka lähtee siihen mukaan, yritetään lähteä kehittämään sen kaltaista järjestelmää, missä tiedonvaihto olisi helpompaa. Verkostojohtamisen koulutukset menee, niistä mainitsinkin, sitten nämä menetelmäkoulutukset, mitkä perustuu niihin näyttöön perustuviin menetelmiin, ja sitten vaativa ja erityistasopalveluiden kehittäminen tietysti siinä mielessä, että meillä on nyt moni työryhmä Lapen tiimoilta päätynyt siihen ajatukseen, että meidän täytyy niin kuin saada se tuki sinne arkiympäristöön, sinne missä lapset ja nuoret on, eli
meidän näkemyksen mukaan tarkoittaa aika pitkälti päiväkotia ja kouluympäristöä, ja nyt sitten kehitämme sitä, että miten me saadaan se kaikki tarvittava tuki mahdollisimman paljon sinne, myös erityispalveluiden osalta. Mutta tässä tosi nopsakkaasti, ja toivottavasti en ylittänyt aikaan, ja tämä on minun lempikalvo, tässä kaikki joutsenet lipuu samaan suuntaan, niin me toivoisin, että meillä livuttaisiin eri professioiden ja kuntien ja maakuntien ja soten kesken kaikki myös sinne samaan suuntaan. Kiitos. Kiitoksia kovasti Riitta Hakoma tästä esityksestä. Saimme vähän Etelä-Karjalan mallia kuulla. Ja toinen mallimme tulee sitten vähän pohjoisempaa Kainuusta. Eli mennään Kajaanin kaupunkiin ja sieltä sivistystoimialan johtaja Mikko Saari esittelee sitä mallia eteenpäin. Mikko, ole hyvä. No niin, oikein hyvää päivää kaikille ja terveiset Kajaanista. Pääsin perille. Tässä esityksessä aika yleisellä tasolla käyn asiaa ja aika subjektiivisestakin näkökulmasta. Jonkin verran on kainuulaista kokonaisnäkökulmaa, mutta paljon myös ihan pelkästään tuohon Kajaaniin, tuohon levinneen saappaan kuvan näköisen kuntaan liittyvää ajatusta. Meillä Kainuussa on toimittu vuodesta 2007 alkaen sillä mallilla, mitä tässä nyt on viime vuodet aika tiukkaan valtakunnallisesti mietitty, että mikä olisi oikea tapa toimia, ja sillä tavalla niin kuin sen sortin sivistyskunnassa on eletty ja hommat on toimineet ihan vallan mainiosti. Että ei ihan niitä samoja haasteita nähdä eikä koeta, mitä varmasti monessa muualla paikkaa koetaan ja nähdään ja ajatellaan, mutta totta kai me ollaan myös pieni ympäristö. Se täytyy ottaa huomioon, että reilu 70 000 asukkaan maakunta ja 38 000 asukkaan kaupunki, Kajaani. Tuohon lyhyesti kuvasin lasten ja nuorten hyvinvoinnin tilaa, että missä me eletään, missä mennään ihan noin niin kuin muutamalla mielivaltaisella mittarilla katsottuna, mutta ihan suuntahan on kohtuullisen hyvä, että tuolla huostaanotoissa mennään niin kuin valtakunnan ehkä keskiarvotasolla vähän yli, mutta sitten jos ajatellaan siellä ahdistuneisuutta ja kokemusta oman terveydentilan osalta, niin mittarit näyttää minusta ainakin suunta olevan ihan kunnossa. Ja tässä on nyt aika paljon tämmöistä omaa henkilökohtaista näkemystä. Olen 10 vuotta ollut sivistystoimen johtajana Kajaanissa, ja semmoinen haaste sivistystoimen näkökulmasta on se, että sote tarkastelee, niin kuin tässä esityksessä edellisessä tuli hyvin esille, niin koko maakunnan näkökulmasta palveluja, ja kunta katsoo tiukasti kunnan näkökulmasta. Ja se aiheuttaa tietenkin omanlaisensa ajattelutavan, ja tietenkin 2007 vuodesta alkaen, niin toimintakulttuurithan on meillä lähtenyt, on sote ja kunnat ja siellä toimialat, niin toimintakulttuurit on ehkä hieman erilaiset soten ja kuntien ja sivistystoimen osalta. Kaupunki katsoo näitä palveluja. No, meillä on palautetta sitä tullut, että aika paljon eurojen näkökulmasta, mutta myös aika monen kirjavien palvelujen näkökulmasta. Eli pyritään tietyt palvelut ja palvelutaso ylläpitämään. Ja siellä on paljon muutakin kuin koulu, päiväkoti ja näin niin edelleen. Ja siitä näkökulmasta asioita katsotaan kaupungissa. Mutta sitten tuommoisen isomman kokonaisuuden hyödyt on kuitenkin, voi ajatella, että ne on kiistattomat, ja varsinkin jos mietitään pienempiä kuntia, niin kyllähän siinä sote-palvelut, mitä kunnille on tullut, esimerkiksi koulupsykologipalvelut, niin yksittäisillä kunnilla ei kyllä varmasti riittävästi olisi hartioita järjestää sen tyyppisiä palveluja. Toki nyt muutama sana voi tuosta koulupsykologiasiasta mainita, mutta tietenkin nyt yksityinen sektori toimii esimerkiksi meillä Puolangalla, mutta muuten sote järjestää koulupsykologipalvelut Kainuussa kunnille. Ja tämmöinen palvelujen tasalaatuisuus, keskimääräinen hyvähän siellä pääsee kohtuullisesti toteutumaan. Eli kunnat on hyvin sillä tavalla tasalaatuisia. Ja mikä tuossa edellisessäkin tuli esille, niin tämmöinen yhteensovittava johtaminen on haastavaa. Tämä organisaatiot erillisyys, omat toimintakulttuurit. Me on siitä perhepalvelujohtajan kanssa paljon keskusteltu keskenään ja pyrittykin tekemään siihen töitä, mutta kyllä siinä haasteensa on, että asioita, työryhmien intressejä ja suunnitelmia johdetaan yhteen. Strategista suunnittelua. Sen voisi painottaa tässä, että operatiivisella tasolla siellä kouluissa, päiväkodeissa homma pelittää todella hyvin. Eli tehdään todella hyvää työtä. Mutta sitten siellä, missä itse toimin, siellä strategisella tasolla, suunnittelun tasolla, niin siellä meidän pitäisi tehdä vielä paremmin töitä. Ja siinä on niin kuin peiliin kattomisen paikka.
Ja yksi haaste on ollut pitkään se, meillä on tämä, se, että tätä HYTE-työtä, niin aika pitkään kunnissa, ainakin meillä ja varmaan monilla muuallakin paikkakunnalla on katsottu, että se on soteen tehtävä huolehtia terveydestä ja hyvinvoinnista. Se on kuitenkin kunnan kaupungin keskeinen tehtävä. Ja meillä on minun mielestä nyt, sanotaanko vuodesta 2011-10 sieltä alkaen, niin kyllä ihan hyvin siihen ottauduttu ja pyritty tekemään, kantamaan vastuumme tältä osin. Ja se myös sitten kirkastaa sitä yhteistä. Tässä nyt on vaan lueteltu, en lähde näitä kertaa tuossa niin kuin lukemaan läpi, mutta tätä hyvin karkeasti, että minkälaisia erilaisia työryhmiä siellä on ja mitä siellä tapahtuu. Ja niin kuin sanoin, niin siellä operatiivisella tasolla homma toimii todella hyvin ja ihmiset tekee aktiivisesti lapsen eteen ja lapsen hyvinvoinnin ja perheiden hyvinvoinnin eteen töitä. Ja työryhmiä on paljon, se on oma haasteensa kyllä sitten. No, muutamia ihan yksittäisiä asioita. Tuo koulupsykologi-kuraattoripalvelu, jos me Kainuuta ajatellaan, siitä on jonkin verran varmasti kunnissa, kaupungeissa ollut keskustelua. Meillä on sote järjestänyt psykologipalvelut kuntiin, lukuun ottamatta sitä Puolankaa, jossa toimii Attendo, yksityinen puoli. Ja meillä kunnissa on sitten kuraattorit, semmoinen niin kuin nopean toiminnan joukot siellä sosiaalisten haasteiden äärellä. Me on katsottu se hyväksi. Ja meillä joskus oli psykologipalvelu sillä tavalla, että me jokainen kaupunki hoiti sitä, mutta kyllä siinä niin kuin ne hartiat loppu, se ammatillisuus loppu ainakin meillä kesken. Mä muistan sen, että se oli, katsottiin sitten jossain vaiheessa, että soteen on viisaampi ottaa tämä hoitaaksi ja heillä on siellä asiantuntijuus ohjata psykologeja ammatillisesti tarkasteltuna ja myös sen rekrytoinnin näkökulmasta niin on paremmat edellytykset sitä hommaa viedä vaikuttavasti eteenpäin. Mutta sitten kuraattorit on ollut kyllä tarpeen siellä kunnissa, niistä me pidetään kiinni. Meilläkin on 5 kuraattoria taitaa Kajaanissa olla ja kyllä me katsotaan, että ne on hyvä olla siellä kouluilla ja nopeasti saatavissa. Se vasteaika koulupsykologille on ehkä vähän pidempi, mutta nyt haetaan kyllä paikkoja sille, että psykologeillekin löytyy sitten kouluilta sijat ja työhuoneet. Tämä yhteissuunnittelu, strateginen johtaminen, siinä on, niin kuin, että miten tämä yhteensovittava johtaminen sillä tavalla, että miten näitä työryhmiä saataisiin vähemmäksi, eli erilaisia suunnitelmia ja strategioita, jotta aikaa jäisi sitten vähän laajempien kokonaisuuksien. Se on koettu aika työlääksi. Ja sivistystoimialan johtajien kuntien välinen yhteistyö, se on erittäin tärkeä. Nyt otetaan meidän perhepalvelujohtaja vahvasti mukaan, että siinä on kuitenkin se maakunnallinen näkökulma, niin se sieltä varmaan löytyy sitten sitä strategiseen johtamiseen ja suunnitteluun sitten sitä yhteistä hyvää. Ja sitten kyllä, niin kuin nähty kunnissa, nämä erilaiset kehittämishankkeet, tervetullutta hankerahaa, mutta ne kyllä vie aika paljon aikaresurssia, henkilöresurssia ja hallinto on meilläkin on viety aika tiukkaan kaupungissa, niin ei tahdo löytyä, että ne kasaantuu sitten yksien ihmisten harteille nämä asiat, ja ne on aika työläitä välillä viedä. Mutta NUPPA, tämä nuorten palvelupiste, tämmöinen ohjaamotyyppinen toiminta, sen otin tuossa esimerkiksi, että se on hyvä esimerkki hyvästä hankkeesta minun mielestä, että on lähdetty hakemaan rakenteiden kautta, olemassa olevia rakenteita, että tavallaan on niin kuin vahvistettu niitä ja vankistettu niitä, ja sieltä lähdetty sitä toimintaa hakemaan, ja tuettu sitten hankerahoituksella sitä tuupattu eteenpäin sitä toimintaa. Se on kyllä toimiva tämmöinen nuorten palvelupiste, mikä nyt muutaman vuoden meillä on toiminut, niin minun mielestä erittäin hyvä ratkaisu. Kiitoksia. Kiitoksia Mikko Saari tästä Kajaanin ja vähän Kainuunkin mallin esittelystä oikein napakasti. Ja otetaan vielä yksi tällainen esittelypuheenvuoro ennen kuin mennään työskentelemään. Eli tämä tulee sieltä Uudesta Oulusta, niin kuin sitä voisi sanoa. Eli kehittämispäällikkö Maria Alasiuru, joka on ollut monessa mukana, tuo nyt sitten oululaista mallia. Ole hyvä. Kiitoksia ja hyvää iltapäivää. Tuon tosiaan kerron. Tämän puheenvuoron piti olla ensin Päivi Laajala kaupunginjohtaja, mutta hän on estynyt ja olen ollut hänen palvelujohtoryhmässään mukana ja aikanaan ja nyt myöskin hyvinvointiryhmässä ja monessa muussa. Ouluhan on kasvukaupunki. Oulu on lasten, nuorten, perheiden kaupunki. Meillä on tällä hetkellä noin 200-2000 asukasta ja kasvu jatkuu edelleen. Me ollaan vahva pohjoiseen. Kaupan keskus, talouden keskus, logistinen keskus ja nyt myös kehitetään sivistyskulttuuri, elämyskeskusta ja niin edelleen. Oulu hyväksyttiin lapsiystävälliseksi kunnaksi UNICEFin hankkeeseen ja se sitoo meitä. Me ollaan todella sitoutuneita siihen monella tapaa. Me nähdään, että se hyvinvointi lähtee sieltä perheestä.
Sitten kun ollaan siellä jo perusopetuksessa, nuorten palveluissa, niin se on jo paljon haastavampaa. Täällä voidaan tehdä paljon ja me ollaan tehty monia vuosia jo pitkään erilaisia hankkeita ja tietoa koottu, toimintamalleja kehitetty juuri näissä puitteissa. Näen täällä Matti Rimpelänkin, joka on ollut myös meidän kehittämishankkeissa mukana. Eli sitä työtä on tehty pitkään. Ja Oulussa me ollaan kirjoitettu tämä hyvinvointi läpikäyvänä periaatteena. Se ei ole siis yksistään jonkun toimialan tai joidenkin toimijoiden tehtävää, vaan koko kaupungin. Me ollaan kirjoitettu se kaupunkistrategiaan, toimenpideohjelmiin, talousarvioon. Eilen lähdin tänne suoraan hyvinvointiryhmämme kokouksessa, jos mä pohdimme tai kirjoitimme ensi vuoden talousarvion suunnitteluohjeisiin, mitkä on ne keskeiset hyvinvoinnin täpät, joiden mukaan taloutta rakennetaan, ja siellä lapsiperheet oli ykkösenä. Ja meillä on myöskin hyvinvointipalvelujen tai toimialan ja sivistyskulttuuripalvelujen yhteinen johtoryhmä, joka on lähtenyt jo useamman vuoden oikeastaan se uuden Oulun alusta lähtien yhdessä rakentamaan sitä hyvinvoinnin rakenteita, niitä toimintamalleja, ja sitten se näyttäytyy myös niissä yhteisissä toimintakulttuureissa. Perheet tietävät, mitä tarvitaan, ja perheet tietävät tai tarvitsevat sen tuen myös siellä arjen elämässä, ja se on tunnistettu, että sieltä täytyy hyvin vahvasti lähteä. Sitten kun lapsi on jo vaahtosammuttimen kohdalla, niin paljon on jo ratkaistu. Ennen sitä täytyy tehdä. Sillä, että arki sujuu, lapsiperheet saavat tukea siihen tehtäväänsä ja lähdetty sillä tavalla rakentamaan sitä toimintamallia, yhteistyötä, niitä rakenteita, palvelurakenteita ja niin edelleen. Ja tunnistetaan myös, että tarvitaan erityisosaamista. No, hyvä. Sivistyskulttuuritoimen yhteistyössä on rakennettu tätä Sitran palvelupakettimallin mukaista, ja siinä ollaan jo pitkällä, eli ollaan jo ne paketit muodostettu, että mitkä ovat elämäkaarin mukaisesti nämä ja lasten ja nuorten palvelut, ja laskettu niille myöskin kustannuksia. Ja tuossa nähdään, että nuo pääosa sivistyskulttuuripalveluista on tuota vihreätä ennaltaehkäisevää palvelua. Ja sitten siellä on tietysti koulukuraattori, koulupsykologipalveluja myöskin. Mutta valtaosaa voidaan tehdä tuolla vihreällä sektorilla. Ja siellä voidaan tehdä myös siitä, että ei jouduta noihin punaisiin palveluihin. Tuossa on kuva siitä, miten voidaan tuota kustannuslaskentaa ihan pyörittää tuonne eurokohtaisiin, asukaskohtaisiin kustannuksiin. Tässä myöskin luonnosraportti näkymästä, missä voidaan toimialueittain ja elämänkaaren mallin mukaisesti vyöryttää ja tarkastella noita kustannuksia, ja myöskin jatkossa tunnistamme tai yhdistämme jo nyt hyvinvointikertomustietoa. Jatkossa myöskin työstetään alueittain tätä tietoa, eli saadaan alueista semmoinen kokonaiskuva, missä on kehitettävää, parannettavaa. Tässä ehkä monialaisesta kumppanuudesta monipolvinen kuva, mutta haluaa kertoa sitä, että sitä ei tehdä yksin tuolla sivistyskulttuuritoimessa, vaan kaikki toimialueet tekevät, myöskin keskushallinto on mukana. Eli asiakas on se kohde, ja eri palveluilla samoihin tavoitteisiin ja myöskin arvioinnin kautta sitten arvioida, että miten on onnistettu, mitkä on ne vaikuttavat palvelut. Ja siellä on sitten näitä hyvinvointikertomuksessakin esiin tulleita painopisteitä. Syrjäytyminen, eriarvoistuminen, meillä on nuorisotyöttömyys haasteena, nuorten yhteiskuntatakuu muun muassa. Meillä on kehitetty lapsuus.ouka.fi-palvelutarjotin, johon on koottu kaikki perheasiat samaan paikkaan, tai ainakin mahdollisimman paljon. Googlatkaa, siellä on mielenkiintoista, siellä on palveluista, yhteystietoja, siellä on ajankohtaisista tapahtumista,
ohjauksesta ja niin edelleen. Tämä juttu nyt tähän. No, meillä on kehitetty myös tämä perhekeskusmallia, joka on tapa organisoida nuo perheen palvelut yhteen, ja se rakentuu näihin toimintamalliin, näihin yhdyspinnoille, yhteisiä työmenetelmiä, toimintatapoja, ja nähdään, että se lapsesta lähdetään, eikä niistä hierarkiarakenteista, eikä hallintokuntarakenteista. Palveluohjaus on jokaisen asiakasohjaus, jokaisen tehtävä. No, Oulu on myöskin liikkuva. Meillä strategiasta lähtee myös tuo liikkuminen. Meillä on liikkuva varhaiskasvatus, liikkuva kouluhanketta. Meillä on erittäin hyvät liikuntaolosuhteet, tapahtumia, kampanjoita. Ja tällä nähdään, että se on myös sitä ennaltaehkäisevää ja myös osallistavaa toimintaa. Meillä on jaettu nyt tuo palvelutyötoiminta alueelliseen, 4 alueeseen, molemmilla hyvinvointipalveluissa ja sivistyskulttuuripalveluissa on suurin piirtein samat alueet, pohjoinen, itäinen, keskinen ja eteläinen. Tavoitteena on tuo eri toimijoiden yhteistyö, moniammatillinen yhteistyö, tilat henkilöstö tehokkaassa käytössä ja ennen kaikkea sitten tavoitteena tämä hyvinvoinnin edistäminen ja että perheet esimerkiksi voivat hyvin matalalla kynnyksellä osallistua ja kehittää alueiden yhteisöllisyyttä. Alueet muodostavat tämän oman kehittämissuunnitelmansa ja siellä on palvelukeskittymiä vielä jaettu nämä 4 aluetta, eli siellä on 18 aluetta ja esimerkiksi koulupiirin alueella, sitten oppilaspiirin alueella katsotaan, että missä on kehitettävää. Ja sitä systemaattisesti sitten tavoitteellisesti arvioidaan myös ja tavoitteena kuitenkin, että asiakkaat löytävät palvelut, asiakasohjaus toimii ja että ketään perhettä esimerkiksi ei jätetä yksin. Meillä on pitkään kehitetty tätä hyvinvointineuvolatoimintaa ja nyt myöskin hyvinvointipäiväkoti ja hyvinvointineuvola yhteistoiminta, eli neuvola menee päiväkotiin. 4-vuotistarkastukset käydään ja siihen osallistuvat myös perheet, molemmat vanhemmat. Ja tällä tavalla moniammatillisesti voidaan yhdessä sitä perheiden kanssa yhdessä kehittää. Hyvinvointikoulu on ollut konseptina pitkään kehitetty, tukee tätä samaa tavoitetta. Palveluverkko myöskin tukee. Palveluverkkoa rakennetaan siihen suuntaan. Ja esimerkkinä on myös tuo Hiukkavaaran perhekeskustoimintamalli. Hiukkavaarahan meillä uusi pientalovaltainen asuntoalue, johon tulee valtavasti lapsiperheitä. Ja nyt ollaan kerrankin siinä vaiheessa, kun se kehittyy, niin samalla ollaan perheiden tukena, eikä sillä lailla, että palvelut tulee joskus 10 vuoden päästä, kun se alue on rakentunut. Neuvola, tuosta kerroinkin, eli juuri tämä, että tuetaan sitä perhettä niissä arjen kysymyksissä ja että ne huolet tulisivat siellä esille. Myöskin lapset. Tehdään lasten ääntä tulisi kuulla. Jo pieni lapsi tietää, mitä hänen hyvinvointinsa kuuluu tai tarvittaisiin. Ja tässä hyvinvointikoulutoimintamallissa toi kokemuksellinen hyvinvointitieto, sitä kerätään systemaattisesti ja miten sitten pitäisi tuolla alueella kehittää erityisesti, mitkä on ne vahvuudet, mitkä kehittämiskohteet. Mä aika nopeasti juoksen näitä läpi, mutta näette sitten. Tuo Hiukkavaaran 20 000 asukkaan alue, sen kun monitoimitaloa lähdettiin sitä ennen kuin oli yhtä arkkitehtiä kutsuttu, niin tästä pedagogisesta suunnitelmasta lähti. Ja siellä ei ole luokkia, vaan nämä kotipesät ja sitten nuo moniammatilliset tiimit toimii. Ja siellä toimii sivistyskulttuuri- ja hyvinvointipalvelujen yhteistyö. Ja voidaan sitten tällä varhaisella puuttumisella tuoda lapsiperheelle sitä tukea, mitä nähdään, että tarvitaan. Yksi hyvä konkreettinen esimerkki on myös vähän erilainen kuin tuo monitoimi
Jukkavaara on tämä Martinniemen, Martin Renkaan kohtaamispaikka, eli Martinniemi ihan vanha saha-alueella tuolla Haukiputaan kunnan alueella, noin 3000 asukkaan kyläyhteisö, jossa on erittäin vahvaa tämmöistä yhteisötoimintaa, joka yhdessä kunnan toimijoiden, muiden kolmannen sektorin, seurakunnan, rauhayhdistyksen ja niin edelleen kanssa toimii yhteistyössä ja nimenomaan lapsiperheiden ja muiden, tietysti myöskin ikääntyneiden yhteistyössä. Itse näin, kun olen äiti ja isoäiti, niin myöskin, että otetaan se mukaan nämä äidit, isoäidit, isoisät tähän työhön mukaan, koska niilläkin on sen perheen tukemassa tärkeä merkitys. Ja hyvin, hyvin monialaista yhteistyötä sillä, että se on se yhteisöllisyys, se vapaa-ajan toiminta, se matalan kynnyksen tuki, vertaistuki ja niin edelleen. Eli lähdetään sen yhteisön paikalle, sitten hyödynnetään niitä ja tämä on todella aktiivinen hanke. No sitten tähän vielä tuotu tämä, mitä nyt tässä on ollut samoja aamupäivän esimerkkeissä ja puheenvuoroissa kuultiin ja myöskin tässä Eksotessa, että miten näitä samoja ratkaisuja, että meidän tulee näitä toimintamalleja käytäntöjä rakentaa sillä tavalla, että ne tukee lasten, nuorten ja perheen hyvinvointia edistämistä. Meillä on iso osa koko Suomessa syrjäytyviä, erityisesti nuoria miehiä, jotka tulisi niin kuin saada jo tässä mahdollisimman varhaisessa vaiheessa tavallaan niin kuin sen tukien piiriin ja sen yhteisen johtamisen piiriin. Ja siellä on korostettu tuota johtamista, miten näitä prosesseja johdetaan. Täytyy olla yhteinen näkemys, myöskin seuranta, miten se arvioidaan. Ja tietysti kaikki lähtee tuolta lainsäädännöstä, suunnitelmista. Mutta meillä on tässä makumuutoksessa, sote-muutoksessa iso yhteinen työalue, joka olisi tämä, jos me saadaan ratkaistua, niin tämä yhdyspinta ja miten tämä saamaton palveluohjaus, niin mä uskon, että siinä on isoista euroistakin ja ennen kaikkea sitten yksilöiden hyvinvoinnista kyse. Ja tässä meillä on hahmoteltu tätä opiskeluhuollon integraatiota ja johtamista yhdyspinnoissa. Ja, että meillä olisi tämmöinen yhtenäinen tuen ja hoidon palvelukuvaus kuntamaakuntakokonaisuudessa. Oikeastaan tässä nopeasti pikajuoksuna tämä Oulu esitys. Tervetuloa. Oulu on upea kaupunki, erityisesti kesä. Kiitoksia Maria Alasiuru siinä taas meidän kolmannesta esimerkistä. Nähdään, että maan eri puolilla tehdään paljon hyvää työtä. Samat asiat, samat kysymykset on esillä, mutta välillä vähän erilaisilla ratkaisuilla.